No niin. Tämä Brahms-konsertti alkaa tässä aivan tuolta pikaa. Tässä alkoi juuri nyt ja tervetuloa kaikki. Ja niin kuin mä siinä julkaisussa lupasin, että 50 ensimmäistä saa muoviämpäri. Mulla on loppuinen ämpäri. Tässä on muovisia CD-levyjä. Kaikki hakemassa jokainen siitä. Siinä on 4 eri levyä. Siitä valitsette, minkä haluatte mukaan. Te ilmaiset, nämä on taattua piraattituotteita. Mä oon nimittäin itse polttanut ne. Et siinä on se... Älkää ilmoittako viranomaisille. Tosin on minun sävellyksiä kaikki, että... Ehkä se on lieventävä asia. Taatusti piraatteja. Joo, eli minä soitan omia sävellyksiäni tässä. Niin pitkälle kuin... Porukkaa riittää, sävellyksiä riittää. Ensimmäisen semmonen karhun synty. Missä on otso synnytetty, karhun poika kasvatettu? Puun tykönä päivän tykönä, otavaisen olkapäällä. Tuomme tarppuhas emäntä, viskoi villoja vesille, kumpaili kuontaloita. Tuolla kulki 6 vuotta, se uloi 7 kesää, kulki pellava kupona, eri villa kuontaloinaan. Tuolta tuli maalle, toimi aaltorannalle ajeli. Siitä tuli 6 koille, kuitteli poikoansa. Hänä käsi metteestä selän hongasta hokasi, täret villat kuoltaloista. Honka kasvoi kankahalla, hongasta hopea oksa. Kantoi tiedän siitä olta keitä.
sinisellä pussilla, sinisellä säkillä, valkealla vattasella kirjavalla kontilla. Hussika metsään, mitä sika metsässä, marjoja poimimaan. Punaisella pussilla, sinisellä säkillä, valkealla vattasella kirjavalla kontilla. Hussika metsään, mitä sika metsässä, marjoja poimimaan. Punaisella pussilla, sinisellä säkillä, valkealla vattasella kirjavalla kontilla. Nämä oli tietenkin kansansaduista koottuja. Meillä oli semmoinen näytelmä. Urkukuiva. Näytelmä, jota Hussika metsään on siihen tehty. Joskus 70-luvulla, 70-luvun puolivälissä, 76 tai jotain. Semmoinen hauska, no ei se nyt kyllä kaikille hauska ollut, mutta oli se meille hauska tarina tähän, kun meillä oli jonkun viikonloppu, me arkisin koululla käytiin esittämässä sitä näytelmää. Niin sitten oli Otanmäessä esitys. Siinä oli ollut pari päivää näyttelijöillä vapaata ja sitten maanantai-aamuna ajettiin Otanmäkeä ja semmoinen nimeltä mainitsematon näyttelijä, meiltä Esa Suvilehto, tulee sinne bussiin ja sillä on silmä lyöty mustaksi. Mustaksi, niin on se hengissä, joo. Ei, jos se on Kotkassa ja Suvilehto on pannut korkin kiinni jo vähän aikoja sitten. Niin. Silloin Esalla oli musta silmä, että miten se sitten, se näytteli lintua tässä esityksessä. No sitten keksit, että se meikattiin toinenkin silmä samanlaiseksi. Niin musta silmäinen lintu sitten. Black bird. Joo. Sitten otetaan semmoinen kivenpyörittäjän kylään tehty laulu. Pekka ja Ritvan laulu. Mä pyydän tuleeko Emilia tähän avustaa sitten. Tässä, joo, ja siis hakekaa tosiaan tuosta jokainen levy. Tää laulu esimerkiksi löytyy tästä Kivipyörilevyltä. Anne Heikkilä siinä laulaa. Siitä on kauan, sen muistatko vielä, silloin kun suudeltiin. Sun hampaasi iski mun huuleni rikki, sitä vään kai läpeltiin. Niin hitaasti hiljaa lähestyttiin suurinta salaisuutta. Samassa hetkessä jo pelättiin, älä onko tulevaisuutta. Anna mun tulla sun luokse siellä, anna palata. Minä muistan vielä sen suuren tunteen, sinä yksin sen pystyt antamaan. Samalla patjalla saaren puukamassa me yhdessä eksyttiin. Ei tarvittu vanhempia kertomassa, jos perille me löydettiin. Sinun kutsusi hiusten kosketukseen, punaviinin kirveen. Savun tuoksuisen, minä muistan sen kuin viimeisen. Anna mun tulla sun luokseni jälleen, anna palata alkuun kauneimman. Minä muistan vielä sen suuren tunteen, sinä yksin sen pystyt antamaan. Anna mun tulla sun luokseni jälleen, anna palata alkuun kauneimman. Minä muistan vielä sen suuren tunteen, sinä yksin sen pystyt antamaan. Kiitos. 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 Kiitos.
No sitten seuraavaksi tämä semmoinen laulu, joka löysin, näytille Juha Häkkänen poistui keskuudesta tässä viime kesänä ja häneltä ja kasetteja pinoin, sitten mä sain ne kasetit ja sitten löytyi tämmöinen Häkkäsen tekemä laulu. Ja Juha asui muuten tässä samassa talossa tuolla neljännessä kerroksessa tässä ylhäällä. Tämä vanha mies. Tämä Juha esitti tämän vappukonsertissa 2001, eli 17 vuotta sitten. Ja tämä on vanha mies, hän oli silloin jo vanha mies omasta mielestään varmaan, kun teki tämän. Ja vaikka oli vain jolla 55-vuotias se oli silloin. Ja tämän on säveltänyt myös Juha ja sanat. Mä sain sen demokaset, jossa Juha laului tämän ja kuunteli ja opetteli tätä tilaisuutta varten. Hei vanha mies, on kaikki ohi jo. Hei vanha mies, on mennyt nautinto. Hei vanha mies, on poissa hurmio. Hei vanha mies, sä olet raunio. Ja silti kiihko polttaa sielussasi, panee sinut liikkeelle. Kädessäsi ollut lasi, työn pari tiskille. Ahnain silmin tuijottelet nuorten naisten rintoja. Mielessäsi kuvittelet rakastelun iloja. Joku tyttö tuhiman katsen heittää sulle takaisin. Mieluummin me koskeen sun kanssas vuoden jakaisin. Äpeissäsi ruikit ulos poskiasi kuumottaa. Siinä oli leikin tulos toisten pilta satuttaa. Hei vanha mies, sä olet raunio. Hei vanha mies, sä olet muumio. Hei vanha mies, sä olet tuntio. Hei vanha mies, sun junas meni jo. Ja silti kalpein aamuissa me katsein hiivikiskon melusaan. Kutiseli käsin ranteen tarkit uuteen tupakkaan. Nuoret naiset kymmen silmin hahmoasi tuijottaa. Niin kuin aaven kauhuvilmi vielä kurja kapakkaa. Diskossani tiimismassa heilu hytky huohottaa. Siisut siinä katsomassa ketään tanssimaan et saa. Katsot peilin miesten huoneen, oma naamas inhottaa. Näet miehen paljon juoneen, sua alkaa oksettaa. Hei vanha mies, sä olet loppu nyt. Hei vanha mies, on turha hoppu nyt. Hei vanha mies, sun aikas ohi on. Hei vanha mies, sun taikas mennyt on. Ja siksi juosten pakon jätin diskon yksin vaivut vuoteeseen. Kauniin siskon suutelevan sinut uneen. Pimeän ja kylmän päädy yksinäisen huoneeseen. Kunnes siihen viimein jäädy lopullisen horteeseen. Mätäneet ja surkasti poisikin aikan pohmeeseen. Hiljaa hajuttu avaruuteen uneen syvän ikuiseen. Uneen syvän ikuiseen ikiaikan kohmeeseen. Uneen syvän ikuiseen ikiaikan kohmeeseen. Ei vaan. No ei, niin kuin iloinen, iloinen biisi olisi. Mitäs meillä sitten? No sitten tämmönen, onko tää luonnonsuojeluaiheinen laulu, tuo Emilia, se laulaa. Tämähän on tekstin tehnyt Ulla Tapaninen ja tää löytyy H-bändin levyltä Taivaan. Se on Spotifyssa kuunneltavissa. H-band. Haulalle. Luonto kestää H-juen. On laulun nimeltään. Tosiaan Ullan teksti. Tuosta keistä. Thank you.
Ei ole H-bändin levyjä tässä. Tässä on niin kuin, vuodelta 81 kun teatterimusiikkilevy sitten. Sitten on tämä Kivipyöri ja sitten on Sydän vapisee 97. Näitä on vain 5 kappaletta. Ja se on Askankylän Kauniin Kaijan levyn kanssa biitti. Mutta jos ei tule enempää, niin voit ottaa 2 sitten per lärvi noita. Ja ottakaa vaikka, että antakaa naapurille, jos ette tykkää itse. Älkää heittäkö roskiin kuitenkaan. Älkää menkö myymään niitä tuonne torille. Joudutte syytteeseen, kun me yhteen piraattille. Pitäisikö teidän H-bändille joskus vielä soittaa? Kyllä me tavallaan soitetaankin. Me ollaan teillä ennenkin tänne. Niin, meillä oli tuossa muutama vuosi sitten 50-vuotis. Se ei ollut kuin H-bändin 50-vuotis, mutta nythän tulee 40 vuotta itse asiassa tuon levy ilmestymisestä. Niin. Untohan poistui keskuudestamme tuossa muutama vuosi sitten. No seuraava laulu on sitten, tämä on se teatterilevyllä. Tämän jauho laulu siinä Juha Häkkänen. Tämä on näytämästä Pesäpuu itki. Tämä on semmoinen, kun tämä päähenkilö Taitu lähtee Helsingistä pakoon kotikylälle, kun on vähän tullut siellä vaikeuksia. Lähti Taito, lähti kadun lätäkötkin. Auringosta hiipui ilmaan, hiukset lähti kampaan. Lähti kurja maali seinän pinnan, jota raaputtivat kunnon miehet, jotka tiesi mikä erot tulemisen on ja lähdön, jotka tiesi olla. Edessä on kotikylä kuin seinä, takaa nousee muuri Helsingin. Tappaa pois sitä, mikä tuskin elää. Virta ei liene kuolemalla sellaisella. Eino Leinoa, Emilia toi kanssa. Tämä on tehty Painia-nimisen näytelmään. Tätä on monet muutkin yrittänyt säveltää, muun muassa Sibelius ja ketkä kaikki. Tämä on tämä rauha, Eino Leinon rauha. Mutta minä tein siihen näytelmään kolmas yksi päähenkilöpuoli siinä. Ja hänen haudallaan sitten sen pikkupoika tuli aina esityksen laulamaan tämän. Oli aika vaikuttava kohtaus sitten. Mitä on tämä hiljainen suus?
Rauhallisesti. Lisää Eino Liinoa. Tämä on Eino Liinon kirjoittamasta näytelmästä Simo Hurtta. Siihen olen tämän tekstin. Se vielä on 80-luvulla joskus esitettiin tuolla teatterissa. Simo Ahmed, ankara mies, hän hevosensa tallista nuki. Heppo hirnui, oi sua voi, Simo Hurtta Karjalan puuti. Simo Hurtta, huikea mies, suki hevosensa harjan ja tukan, vasta voivota kun satulassa tuon kotiin mä Karjalan kukan. Hepo hirnui, voi sua voi, ilomantsi on Karjalan kukka, ja mantsit on sukua suurta. Ilomantsi on Affleckin hukka. Simo Affleck, ankara mies, vei hevosensa kaivolle juomaan. Ilomantsi on Affleckin armas, muu jääköhön herramme huomaan. Hepo hirnui, voi sua voi, koko Karjala allasi huokaa. Joka pirtissä viinut jo välkkää, joka korpilla kohta on ruokaa. Simo Hurtta, huikea mies, pani orhille ohjakset vakaa. Vasta voivota kun verisellä sotakentällä kanssani makaa. Hepo hirnui, voi sua voi, et sorru sä suureen sotaan. Oman mielesi murhe sun murentaa, oma kourasi kaataa sun kotaan. Simo Affleck, ankara mies, löi virkkua vitsalla kerran. Heppo hirnui soikavioista, hää kantelet Karjalan herran. Seuraavan laulun tekstin tehnyt Kalle Päätalo. Ei se pohjois-karjalainen bändi, vaan ihan oikea Päätalo. Laulu Pölykantojen maisemalle. Täällä oli kiertuenäytelmänä vuonna 78 saman niminen näytelmä. Ovat maihin parempiin. Me vanhat olemme jääneet heitä kaipaamaan. Maa kuollut tänään ei laula lintuset. Me vanhat olemme jääneet heitä kaipaamaan.
seisoi kerran koivumme. Lapsista myös monet istui pollellaan, vaan jätti vappaan pölhön kantojen. He tuskin koskaan tänne enää palaavat. Mä oon kuollut tänään, ei laula lintuset. Me tänne jääneet tunnemme tämän tyhjyyden. Semmonen. Emilia. Pitikö laittaa mulla virtaloppu tuossa, kun tämä menee tuonne avaruuteen tämä. Mulla on tuossa toi laturi siinä taskussa. Takitaskussa joo, sinne. Laita se tuohon. No niin, tässä on tullut Eino Leinon ja Kalle Päätalon tekstiä ja ynnä muita mahtavia sanotteja, niin seuraava on minä tehnyt itse tähän tekstiin. Tämä laulu on Hovenin levyllä, kun mä oon cowboy, vaan se on alun perin semmoinen amerikkalainen country-laulu, Old Cow Hand. Mutta sitten tuossa vuosi oli minun veljen 70-vuotias synttärit. Tuolla siellä yksi kaveri, mikä se on nimeltään? Panu Lyytinen laulu tähän tekstiin ja oli tehnyt sitä bluesin ja se oli tosi hyvä, mä tykästyin siihen. Niin mä esittäisin bluesina. Tosin en opetu sitä samaa ja niin kuin Panu, mutta aika lailla improvisoin. Katsotaan, mitä tulee. Now mä oon cowboy vain. Ajan ratsulla. Eino on tuota vielä ilmesty. Semmoinen kuin pois kirkon, mä muutin Korpeen. Tää on siellä Hopen. Tää on yksi ensimmäisiä, mitä teatterille. Teatterilla oli semmoinen Kainuun ääninimen näytelmä. Tehtiin Kari Selinheimo. Onko siellä oli Niko Selinheimo, oli äsken kuuntelemassa ainakin tuota. Terveisiä.
Kari Selinheimo ohjasi semmoisen, eikö niin kokosi se näytelmä, joo. Kaija Viinikainen se ohjasi, joo. Mä taisin mennä naimisiin sitten sen Kaijan kanssa. Tämä on nyt ensimmäisiä niin sanottuja sävellyksiä. Teatterilevylle laulo, tai siinä levyllä laulaa toi Salkkareiden Gunnar Mustavaara. Gunnar Mustavaara, jos katsoi Salkkareita, hän laulaa sen. Mä kerron vielä semmoisen hauskan jutun toisessa edellisestä kesästä, ei tästä kesästä, niin mulla soi puhelin ja sitten, että onko tapaan hyvin? Joo, täällä on saatuista eläimistä joku se jää, se soittaa, että pääsitkö tulemaan tuota koikkuvauksiin tähän Gunnar Mustavaaran rooliin? Mä luulin tietysti, että joku pelleilee siellä. Kyllä. Niin, mutta kyllä se oli oikea puhelu. Sitten mä kävin koekuvauksessa ja sanoin, että no ilmoitellaan sitten viikon päästä. Sitten mä näin, että Raimo Rönnberg oli valittu. No onneksi kävi. Eli nyt tämmönen kaamostango. Oot sä siinä vähän kohruksessa? Niin kun... Oot sä laulanut? Jos vaikka elämää rakastaa. En mä varmaan ole. No, laulakaa tota kaikki olen siinä. Mutta muistatko, ketkä on kuullut tänne? Olen mä joo. Oot se laulaa? No laulaa. Niin kuin tässä vähän ihan teemalla mulla on semmoinen, kun tää Nälkämaan markkinat oli tuolla, niin sitten jotkut Facebookissakin, että me ei mennä Nälkämaan markkinoille, mutta jos ne olisi maalaismarkkinat, niin voitaisiin mennä. Että tätä Nälkämaalta ei saa, niin... Tämä on vähän semmoinen janomaalla on tämä. Se on kuomalainen Paula Porkola on tehnyt sanat tähän ja niin poispäin. Pitäisikö nimetä Kainuu Nälkeen janomaaksi? Oli meillä semmoinen näytelmäkin kuin Janomaan lauluja. Mutta siitä jo, se oli Ilpo Saastamoinen sävelsi siihen kappaleen. Tämä on päässyt unohtumaan pahasti.
Se on viimeisessä jälkeistä puheenosuus, niin siinä tuossa levyäkin kuulit tämän rampakon myöntä, niin kuin rautavaara. Olen ihminen, jätkä syrjäisten seuteen. Ja sitten mä olin BB, mä olin Brigitte Bardot. Ullahan laulaa sinne Hovenille kyllä tämän. Mikäs sä vielä? Mihinkä mun piti panna tämän kapon tässä? Hyvin harvoin käytänyt sitä, helposti unohtuu päälle sitä tuon kapon. Oh yeah, usko sä
Britti Bartoltiin liittyen tämmöinen hauska juttu viime viikolla luin just, se oli Paul McCartney oli jossa haastattelussa kertonut tämmöisen jutun, kun nuorena poikana ennen kuin Beatles nousi pinnalle, ne oli jossain hämärässä huoneesta viettäneet iltaa ja sitten alkaneet joku oli alkanut vetää käteen siellä ja kaikki olivat tehneet samaa ja hokeneet, että Britti Bartoltiin. Kunnes John Lennon oli sanonut, Winston Churchill! Ne oli mennyt fiilis siihen. Mutta tämmöinen tosi tarina tämä on. Tämä oli ihan vastikään tuolla. No sitten pannaan H-bändin Taival-levyltä, Kapellimittain Taival, saman nimiseltä levyltä. Tosiaan käykää Spotifyssa katsomassa sitä, että kuuntelemassa niitä biisejä, niin minäkin saan jotain taskurahaa sieltä. Sieltä saattaa kupupenin puolikas pyörähtää joskus. Mä soitan kerran tuon. Pyöritteen kylästä semmoinen kuin Sininen kevät. Tätäkään mä en oikeastaan esittänyt juuri itse aikaisemmin. Meidät, ja käteemme koskettivat
kaunista kuutta. Niin hellä varovainen suudelma. Pienen lintusen suuji, tän käden käsiesi lämpöön. Ja pilkeän painajaisen valkoinen. Niin oli eilinen pois. Aika menee niin, ettei kerkeä mille kaikkea täällä olisi vaikka mitään kivoja, mutta otetaan sitten tämmönen tähän kainuulaisuuteen liittyvä. Jos muistatte tuossa, kun vuosisata vaihtui, niin tuossa urheilun seurustuksen lopuksi, kun suomalaiset pärjäs hyvin, niin tämä vähän syyrinkin lausui semmoisen runon, kun tämä käisti rukkojen ja aakkojen kielten ja kaunainen Kainuu. Josta nousi kohu sitten oikein. No, mulla oli sitten semmoinen syntymäpäivä keikka tuossa Sisilinnassa sitten samana vuonna, niin mä sävelsin tietysti tämän biisin. Nyt kuulette, millaisia kainuulaiset on. Se on hyvä. Mä panon huulihappoa. Tää on lännen biisi. Ketun ja virsien maa. Äkäisten kukkojen ja akkujen, kielteinen ja kaunainen, pohjattoman negatiivisuuden, tylyn tyylittömyyden Kainuu. Ketun ja virsien maa. Huutavan hiljaisuuden, vähäisten virikkeiden ja näköalattoman, suomalaisen mentaliteetin maanta Kainuu. Ketun ja virsien maa. Jossa elää pitkän talven, syvien metsien ja surkeiden soiden, pieni mutta niin vittumainen kansa. Kainuu. Ketun ja virsien maa. Kainuu. Ketun ja virsien maa. Loistavaa! Mä muistin jotain, että se vähän maa olisi ollut kans jotain tekemisissä sen, tämän tekstin kanssa ainakin. Eikö ne ole joku kytkös? Kaupunginjohtaja. Ja tää Ketun ja virsien maa, tää on keksinyt toi... mikä se oli se pianisti, joka jatski vähän? Pomona oli tää. No... Jopi, sanopas kuka pianosoittaja, tämmönen otsatukka. Irra. Eikö, kun se vanha. Puppe. Vielä vanhempi. Joka oli Kainuun Jatskevään niin kuin taiteilijan johtaja. Unski oli se. Sarmanto, Heikki Sarmanto. Joo, se oli Sarmantokin. Unski, kun se käytti katkossa. Joo. Oho, no niin. Nyt on päästy tähän Kainuun henkeen hyvin ja sitten otetaan nyt tämä Närkämään laulu sitten tässä vielä lopuksi. Aika hauska täältä rupeaa soittamaan kapon pannut tuohon. Niin. Kuulkaa korpeemme kuiskintaa, jylien järvien kuiskintaa.
Enpä mainetta mainilla.